ilmakivääri. 4,5 mm. Vuotina Gamoguxor CU, mitä ei saa mistään Suomesta. Eikä ulkomaat pysty tilaamaan näitä kuteja, niin näitä vuoteja ei vaan saa enää mistään. Ja osuma. Osaisinkohan me nyt sanoa tämän aseen nimeä kameralla oikein? Remington Express Hunter Nitro Piston kivääri, missä on Havke mallinen pienoiskiväärin tähtäin. Ei tietoa mihin tuo meni, mutta sinne päin. Tommy Versetillä ei ole kyllä mitään tämmöstä juoksutakkia. Ja mikä tuo on tuulipuvutakki? Täytyy katsoa kaikki tämän kameran materiaalit, mutta siis ihan käsittämätöntä, että jostain tunne on ehkä joku 30 tai 35 metriä matkaa. Siis se, että koko ajan ammuttu noin kaukaa ja joku on osunut ruuvikantaan. Tuolla sisällä on luoti, niin kuin näette. Siis tää haukasi on semmonen, että just ilmakiväärin luoti menee tonne sisälle. Ja se kuti on tuolla. Onks tuo oikeesti mahdollista? Boom. Boom. Meidän nyt keksiä joku teline tähän. Tää joku palikka. Ei kun siis tää minun ehdotus oli tää. Tuulettaa. Ota alla sen. Ei ne palaa hetkessä. Ei ne sulaa niin nopeasti. Minä tykkään Se minun on lihasta, muovisulakissa. sulaa muovi. Siitä ottaa pois. Hyvin simppeli. No nyt sä. Kato. Ota. Vittu soi. Mitä tossa on jo? Mitä sieltä vai? Oi, teline. Kyllä. Jäiset lihat, tälle ammattilaiset hoitaa. Ota nyt. Ai sä laitat ne kivet tasaisesti. Oo, se on just hyvä. No ei teille vetti, ota. No ei tää. Mä oon ihan mustia. Mä oon rasisti, ei saa ihan vielä. Mites nuo? Tarviiks nuo? Miten tässä nyt oli? Oliko se 4? 4,7, mutta ei se oo niin just kattuna, se on vielä. Laita vaan tänne kaikki jo. Joku ennen täällä. Kyllä me tiedän, mutta ei vaan mahu. Sinne vaan. Oho. Kun tirisee. Oi, se on vähän liikaa mennyt, mutta ei se mitään. Se on, kato siinä. Oi vittu!